Mika Valtari. Kuka murhasi rouva Scroffin? Salapoliisiromaani. Palkittu pohjoismaisessa salapoliisiromaanikilpailussa. Ensimmäinen painos ilmestyi 1939. 1. Postineiti Hallamaa käy maitokaupassa ja talonmiehen rouvalla on nuha. Tarmokas kirjeenkantaja tekee huomioita. Ja Pentti Lanne hälyttää konstaapeli Aran. Kaasua, kaasua. Postineiti Hallamaa huomautti siitä ensimmäisenä. Kello oli lyönnilleen 8, kun hän astui ulos rantakadun 8A-portaasta maitokannu kädessä, kuluneet tohvelit lonksuen laihoissa jaloissa ja päällystakki siveään tiukasti verhoten aamuasua. Hän pysähtyi talonmiehen rouvan kohdalle, joka parhaillaan lakaisi oven suuta elämää halveksiva ilme kasvoillaan, ja sanoi melkein ilahtuneesti. Ilkeä kaasunhaju porraskäytävässä, aivan pää tulee kipeäksi. Keväinen aurinko paistoi heleitten pilvien lomitse heidän kohdalleen, mutta se ei mainittavasti ilahduttanut heitä kumpaakaan. Talonmiehen rouva tarttui entistä tiukemmin lattiaharjan varteen, väisti takapuoltaan päästääkseen postineidin ohitse, ja niuhautti suupielestään aivastusta muistuttavan hyvän huomenen. Postineiti ei kuitenkaan hellittänyt niin vähällä. Hän pysähtyi riiputtaen vaativasti maitokannua kädessään. Pääni oli aivan raskas tänä aamuna, hän sanoi uhmaavasti. Tuo ilkeä kaasun haju, hyi! Talonmiehen rouva oikaisi vihdoin selkänsä ja nojautui kyllästyneesti harjan varteen. Hänen silmissään kiersi vesikarpaloita, ja hän nuuhki ilmaa punoittavin sieraimin. Minä en tunne mitään, hän sanoi torjuvasti. Mutta katsoi kuitenkin tarpeelliseksi lisätä. On nimittäin nuha, nenätukossa, ettei vain tulisi flunssa. Ja hän kumartui jälleen työhönsä kohottaen takapäänsä kuin huutomerkiksi julistamaan ihmisen marttyyriutta. Voi voi, sanoi postineiti laimeasti. Sehän on ikävää. Nämä kevätsäät ovat niin petollisia. Hän huokasi raskaasti, veti päällystäkin vielä tiukemmin aamutakkinsa ympärille ja lähti lohdutusta saamatta menemään maitopuotiin tohvelit alakuloisesti lonksuen aamuauringon valossa jalkakäytävän pölyiseen asfalttiin. Kun hän palasi kulman päästä maitokaupasta varovasti sipsuttaen täysinäinen kannu kädessä, oli talonmiehen rouva kiskaissut irti eteismaton porraskäytävästä ja pieksi sitä jalkakäytävän vieressä lyhtypylvääseen niin raivokkaasti, että pöly tuprahteli ja metallinen pylväs helisi. Hänen yhteenpurrut kasvonsa osoittivat, että hän tänä aamuna viittasi kintaalla poliisijärjestyksen tomutusmääräyksille ja yleisen mielipiteen painostukselle. Talonmies itse oli tullut pihan puolelta ja nojautui varsiluutaan savuke suupielessä katsellen ihaileva ilme kasvoillaan puolisonsa tarmokasta työskentelyä. Postineiti pysähtyi portaalle ennen astumistaan rappukäytävään ja nuuhki mielenosoituksellisesti ilmaa. Ettekö te tunne mitään? Hän kysyi hyökkäävästi talonmieheltä. Pieni rupatteluhetki maitokaupan neidin kanssa oli piristänyt hänen elinvoimiaan ja hävittänyt aamuuneliaisuuden. Talonmies nuuhki ilmaa vaivautumatta poimimaan savuketta suupielestään. Hän nuuhki ja nyökkäsi sitten myötämielisesti postineidille. Hän tiesi, että postineidillä oli aina jotakin valittamista. Milloin ei lämpöjohto toiminut, milloin lämmitettiin liian paljon, milloin porraskäytävässä veti, milloin ilma oli ummehtunut. Postineiti alkoi ärtyä. Tuo ilkeä kaasun haju, hän tiuskaisi. Nyt talomies otti jo savukkeen suustaan ja haisteli uudelleen porraskäytävästä virtailevaa ilmaa. Jaa, hän sanoi opettavasti, sanoisin mieluummin, että lokaviemärin putki on taas tukossa. Hän vilkaisi postineitiin ja kiirehti korjaamaan. Tai voipa se hyvinkin olla kaasunhajua, putket vuotavat. Korjatkaa, sanoi postineiti vihaisesti. Talonmies levitti kätensä ja kohotti katseensa ylöspäin, kuin kutsuen taivasta todistajakseen. Koko putkisto pitäisi uusia, hän valitti syyttään kärsivän äänellä. Tämä on vanha talo, mutta se maksaa. Akka, hän säpsähti ja vilkaisi ympärilleen, mutta todettuaan, ettei ollut muita kuulijoita, jatkoi huojentuneen rohkeasti.
Akka antaisi mielihyvin koko talon vaikka läkähtyä kaasuun, jos vain sillä tavoin saisi säästetyksi jotakin. Ei muu kuin terveydenhoitolautakunta. Hän katsoi tarpeettomaksi jatkaa ja kohautti vain olkapäätään samalla viitaten vinosti ylöspäin oikealla silmäkulmallaan kuin vahvistaakseen, että puhui vuokratalon omistajasta ylimmässä kerroksessa juuri postineiti Hallamaan yläpuolella asuvasta rouva Scroffista. Postineiti tunsi tiettyä mielihyvää tuon arkailemattoman Akka-nimityksen takia ja punehtui hiukan. Mutta se ei sopinut hänen arvolleen, ja hän sanoi lempeän ojentavasti. Rouva Scroff on tosiaan liian säästäväinen. Se voi käydä hänelle kalliiksi. Vaistomaisesti korostamillaan sanoilla hän ei tarkoittanut sen kummempaa, kuin että kyllästyneet vuokralaiset kenties muuttaisivat pois koko talosta, mutta tämä arvoituksellinen mietelmä sopi hänen mielestään hyvin keskustelun loppupisteeksi. Hän sipsutti lenksuvin tohvelein ja pää ylhäisesti pystyssä ohi talon miehen ja hävisi porraskäytävään. Vasta iltapäivällä hän muisti sanansa kuultuaan, mitä oli tapahtunut, ja silloin hänen silmänsä laajenivat kauhusta, ja hän painoi kätensä suulleen kuin huudahdusta estääkseen. Mutta eihän hän tosiaan ollut tarkoittanut sanoillaan kerrassaan mitään. Hänen mentyään talonmiehen rouva asetteli kynnysmaton takaisin paikoilleen ja oikaisi selkänsä katsoen mieheensä. Hän nyökkäsi merkitsevästi päällään postineidin jälkeen ja sanoi katkerasti. Löylyn lyömä! Hupsu! Pähkähullu! Sisun purkaminen kevensi hänen nuhaista oloaan ja hän melkein hymyili vaihtaessaan sydämellistä yhteisymmärrystä ilmaisevan katseen miehensä kanssa. Mies töykkäsi hellästi luudan varrella häntä selkään ja huomautti leikkisästi. Vai kaasun hajua! Haha! Mutta samalla hän vaistomaisesti nuuhkaisi ilmaa ja hänen kasvonsa synkistyivät. Porraskäytävässä oli tosiaan kaasun hajua. Tuntia myöhemmin tuli postinkantaja ja astui A-portaaseen reippain askelin. Hän vilkutti hilpeästi huomenen talonmiehelle, joka pienellä ruiskukannulla ripsutteli vettä jalkakäytävälle ja nousi vaivattomasti portaat. Hän oli vielä siksi nuori, ettei joka aamu kironnut, vaikkei talossa ollut hissiä. Ja tavallaan hän piti tällaisista vanhoista taloista, joissa asui melkein yksinomaan vanhoja, elämästä jo sivuun jääneitä ihmisiä. Heille ei nimittäin ollut paljon postia ja hänen laukkunsa oli kevyt. Tänäkin aamuna hänellä oli tähän portaaseen vain neiti Hallamaalle viikkolehti Sinikeiju sekä kirjerouva Alma Scroffille. Noustessaan portaita hän vilkaisi kirjekuorta. Sen osoite oli kirjoitettu hermostuneella miehen käsialalla ja yläkulmaan oli painettu sinisellä isoin kirjaimin Bethlehem-seurakunta. Pudottaessaan toisessa kerroksessa viikkolehden neiti Hallamaan postiluukkuun, hän tuli tietoiseksi kaasunhajusta ja vilkaisi ylöspäin. Hänen noustessaan kolmanteen ja ylimpään kerrokseen rouva Scroffin ovelle kävi kaasunhaju vastenmielisen vahvaksi. Postinkantaja tunsi ilkeän pahanolon tunteen vatsakuopassaan. Hänen painaessaan peukalollaan auki postiluukun ovessa, jonka himmentyneessä nimikilvessä olivat sanat Alma Scroff, ja päästäessään kirjeen kevyesti livahtamaan laatikkoon, hulvahti häntä vastaan niin vahva kaasun haju, että hänen epäilyksensä varmistuivat. Siekailematta hän kiersi voimakkaasti ovikelloa ja jäi odottamaan. Kaasun haju oli jo niin vahva, että hän tunsi pahoinvointia. Pienintäkään kolahdusta ei kuulunut oven takaa. Postinkantaja kiersi toisen kerran rajusti ovikelloa, ja hätääntyi vähän tuntien samalla jännityksen kutinan ruumiissaan. Talonmies oli kuullut ovikellon äänen kadulle asti ja kapusi nyt hitaasti ylöspäin portaita. Postinkantaja laskeutui pari porrasta ja kumartui kaiteen yli. Täällä on jotakin hullusti, hän sanoi mielestään hyvin tyynesti, vaikka ääni vapisikin jännityksestä. Postiluukusta tulee kaasua, eikä kukaan vastaa soittoon. Talonmies nousi ripeämmin viimeisen kerroksen portaat ja kiirsi tarmokkaasti ovikelloa. Postinkantaja oli vielä nuori mies, eikä talon miehellä ollut tapana uskoa ennen kuin itse koetti.
Hisahdustakaan ei kuulunut suljetun oven takaa. Rouva Scroffin pitäisi jo olla hereillä tähän aikaan, huomautti talonmies. Neitikään ei ole vielä käynyt ulkona koiran kanssa. Kumma, ettei koira hauku. Se tavallisesti alkaa rähistä heti, kun ovikelloa soitetaan. Postinkantaja oli kalpea. Onko teillä huoneistoon vara-avainta? Hän kysyi melkein kuiskaten. Talonmies raapi takaraivoaan kuin herpaantuneena odottaen, että jokin antaisi hänelle sysäyksen toimintaan. On minulla varsinaiseen lukkoon avain, hän sanoi. Mutta näettehän, että siinä on toinenkin lukko. Akka, rouva Scroff meinaan, panetti sen pari vuotta sitten murtovarkaiden varalta ja lukitsee sen sisäpuolelta joka ilta. Neidilläkään ei ole siihen avainta. Sitä paitsi ovessa on varmuusketju. Meidän, aloitti postinkantaja, mutta vaihtoi äkkiä sanaa muistaessaan omat velvollisuutensa ja kaikki ikävyydet, jotka aiheutuvat poliisiasioihin sekaantumisesta. Teidän on kutsuttava poliisi. Poliisi, toisti talonmies koko lainkuuliaisen kansalaisen kauhistunut vastahakoisuus äänessään. Mutta postinkantaja älysi äkkiä, että oli toimittava ripeästi. Hän tarttui talonmiestä käsivarteen ja antoi hänelle vauhtia. Yhdessä he törmäsivät alas portaita pari askelmaa kerrallaan. Talonmies ehti mielessään kiittää taivasta siitä, että neiti Hallamaa oli ehtinyt lähteä toimipaikkaansa. Yksi harakka ainakin oli poissa tieltä. Heidän törmätessään ulos A-portaan ovesta kadulle ajoi ensimmäisessä kerroksessa asuvan asianajaja Lanteen penttipoika pyöränsä selässä porttikäytävästä. Hän riiputti haluttomasti koulukirjoja hihnasta pyörän tangon varassa ja säpsähti syyllisesti nähdessään talonmiehen. Talonmies karjaisikin vaistomaisesti. Kuinka monta kertaa minä olen kieltänyt? Mutta hän muisti tilanteen vaatimukset ja keskeytti sanansa. Poika, hae äkkiä passipoliisi. Sinullahan on pyörä. Mikä hätänä? Kysyi Pentti Lanne halukkaasti, tuntien miellyttävästi kerrankin saavansa laillisen syyn koulusta myöhästymiseensä. Rouva Scroff on kai saanut kaasumyrkytyksen. Ala painella. Minä haen sillä välin huoneiston avaimen. Konstaapeli Ara oli virkein mielin aloittanut passivuoronsa. Hän oli parhaillaan vajonnut miellyttävään keskusteluun kadun kulmassa sievän talousapulaisen kanssa, kun hengästynyt poika porhalsi kilpa-ajo vauhtia pyörällään hänen viereensä. Sanat sytyttivät, sillä Ara oli toimelias mies ja päässyt vasta puoli vuotta aikaisemmin poliisikoulusta. Juosta hänen tosin ei sopinut, mutta hieman hengästyneenä hän ehti A-portaaseen juuri samalla hetkellä, kun talonmies oli laatikoistaan saanut kaivetuksi esiin patenttiavaimen, johon sidotusta narun pätkästä riippuva likainen pahvikaistalle osoitti sen kuuluvan huoneisto 6 oveen. Kello oli silloin 9.08, kuten myöhemmin kävi ilmi konstaapeli Aran raportista. Avaimesta ei ollut apua. Talonmies oli arvannut oikein. Myös toinen, sisältäpäin lukittava erikoislukko, oli lukittu yöksi. Ovi ei hievahtanutkaan konstaapelin kiskoessa käden sijasta. Hän raotti postiluukkua ja veti äkkiä kasvonsa takaisin kaasun hulvahtaessa porraskäytävään. Puhelin, hän kysyi tiukasti. Asianajaja Lanteella, ensimmäinen kerros, änkytti talonmies. Hakekaa sillä välin kirves tai kanki, nopeasti. Ja te, konstaapeli kääntyi postinkantajan puoleen, katsokaa ettei kukaan tule ovelle sillä välin, palaan heti. Konstaapeli Ara ei tosin ollut aivan niin varma asiastaan kuin hänen määräyksistään olisi luullut. Tietysti olisi ollut reippainta toimia omin päin, mutta varminta oli sittenkin saada esimiehen lupa oven murtamiseen. Kysymyksessä oli kai tapaturma. Vahingossa yöksi auki jäänyt kaasuhana. Mutta parasta oli sittenkin pysyä varmimmalla puolella. Palokunnan olisi tietysti voinut hälyttää, niillä oli kaasunaamiot ja happilaitteet. Mutta sekin olisi vienyt muutaman minuutin. Eikä konstaapeli halunnut päästää ketään kilpailemaan kunniasta kanssaan. Nämä ajatukset vilahtelivat hänen mielensä lävitse, kun hän harppaili alakertaan. Pentti Lanne piti kutsuvasti auki kotinsa ovea. Tyyni, kalju vanha herra, jonka konstaapeli arvasi hänen isäkseen, koetti laimeasti kehoitella häntä menemään kouluun. Puhelin, kysyi konstaapeli kohteliaan tiukasti. Pentti vei hänet lennossa isänsä kuluneen kirjoituspöydän ääreen.
Konstaapeli epäröi sekunnin ennen kuin valitsi numeron. Sitten hän jännityksestä huokaisten ylitti velvollisuutensa ja pyysi puhelimeen rikospoliisin virkaa tekevän osastopäällikön. Hän selosti asiansa mielestään lyhyesti ja selvästi luutnantti Hagertille, mutta hänen korvansa punoittivat, kun hän laski kuulotorven paikoilleen. "Tässä on kaasunaamari", sanoi toimekas Pentti Lanne riiputtaen koteloa kädessään. "Minä kuulun ilmapuolustusjärjestöön. Se maksoi 100 markkaa. "Ah, painu hiiteen", sanoi katkeroitunut konstaapeli Ara. "Tai anna tänne", hän lisäsi hetken harkittuaan. Olihan hänen joka tapauksessa toimittava. Asianajaja Lanne oli tullut pöydän viereen ja puhdisti hermostuneesti silmälasejaan nenäliinalla. "Luuletteko rouva Scroffin todella?" hän kysyi osaamatta oikein lopettaa lausettaan. "Minun on murrettava ovi", sanoi Ara lyhyesti. "Olkaa hyvä ja kutsukaa puhelimitse lähin lääkäri." "Rouva Scroff käytti tavallisesti tohtori Markkolaa. Hän ei asu kovin kaukana", sanoi asianajaja Lanne hajamielisesti kuin kokonaan muuta miettien. Mutta konstaapeli Ara meni jo ovesta ja Pentti Lanne luikahti kuin kärppä hänen jäljessään. "Kummallista, hyvin kummallista", sanoi asianajaja Lanne itsekseen ja alkoi sitten likinäköisesti tirkistellen etsiä tohtori Markkolan nimeä puhelinluettelosta. Porraskäytävässä konstaapeli kiskaisi kangen ja kirveen talonmiehen vapisevista käsistä. "Avatkaa kaikki porraskäytävän ikkunat", hän komensi. "Käskekää kaikkien tämän portaan asukkaiden tuulettaa. Myös katuovi auki, jotta saamme läpivedon. Älkääkä tulko liian lähelle. Tupakka pois! Käskekää sammuttaa tulet. Ja pankaa märkä nenäliina kasvoillenne." Tyhjennettyään tällä tavoin tietovarastonsa kaasutapaturmista, loikki konstaapeli ylimpään kerrokseen Pentti Lanne uskollisena varjona jäljessään, kaasunaamaria hihnasta riiputtaen. Kirjeenkantaja seisoi yhä vartiopaikallaan rouva Scroffin oven edessä. Häntä yskitti ja hän tunsi pahoinvointia. Kaasun haju kävi jo tukahduttavaksi.